Leena Puotinen, sä oot kesän nyt ilmeisesti viettänyt pääosin mökkimaisemista. Miten siellä on treenit kulkenut? Tosi ihanasti, että on saanut myöskin hengähtää välillä siellä, että ei ole ollut elämä sitä tukkaputkella juoksemista koko ajan. Että on saanut, koska kuitenkin sen lisäksi, että pitää pystyä treenaamaan paljon, niin oikeasti se lepokin on tärkeää. Että sen olen nyt kyllä huomannut. Mitkä on sun parat rentoutumiskeinot? No kyllä se tietysti, kun on perhettä, niin kyllä siinä aika hyvin saa sen perheen kanssa, 4-vuotiaan tyttären kanssa, ajatukset sitten pois siitä urheilusta. Joskus vähän turhankin paljon, että kun mä tulen lenkiltä, niin mä hyppään tavallaan heti siihen toiseen todellisuuteen, että aha, nyt mä en ole enää urheilla, nyt mä oon äiti ja nyt mua vedetään hihasta, että äiti sitä, äiti tätä. Mutta tykkään myöskin tosi paljon liikkua luonnossa, sienestään, marjastaa, mutta sitäkin tehdään perheen kanssa. Sun talvea ja kevättä on haitannut, tai treeniä on haitannut takareisivamma. Mikä on takareiden tilanne tällä hetkellä? Takareiden tilanne on se, että se on niin kuin hallinnassa, se ei ole hyvä, mutta mä pystyn kuitenkin, itse asiassa juokseminen sattuu vähemmän kuin esimerkiksi istuminen, että mieluummin juoksen kuin istun tällä hetkellä. Kyllä mä uskon, että se ei tuu, en mä 100-prosenttisessa kunnossa oo sen reiden osalta, mutta että jos me saadaan se hallintaan, niin kunto on kuitenkin se, joka on ihan hyvällä mallilla tällä hetkellä. Kuinka tarkkaan sä tutustunut tuohon reittiin, minkälainen kisa on sen osalta odotettavissa? No mä tavallaan tykkään juosta sillä tavalla, että kun siinä ei juosta yhtä pitkää lenkkiä, vaan juostaan sitten useamman kerran. Tietysti kun perhe ja ystäviä on tulossa katsoa, niin se on heillekin mukavampi, että näkee sitten useamman kerran siellä. Mutta muuten mä en oikeastaan sillä tavalla, tietenkin nyt kun mennään sinne, niin käydään tutustumassa siihen, mutta että mä ylipäänsäkin, niin kun juoksee, niin oikeastaan sä et keskity mihinkään muuhun kuin siihen juoksemiseen, että se on sitten ihan sama, missä se reitti siellä periaatteessa menee. Sit voi kisan jälkeen käydä katsomassa ne nähtävyydet. Minkälaista tavoitetta sä oot asettanut, aikaa, sijoitusta, oot sä tämmösiä miettinyt etukäteen? No totta kai mulla jonkunnäköinen aikahaarukka on, mihin mä haluaisin niin kun päästä. Sijoituksesta mä en oikeastaan osaa sanoa, koska se on niin paljon siitä kiinni, mutta nyt tietysti mun pahin kilpailija Paula Radcliffe ei ole mukana, ei vaiskaan, mutta siis se on tosi vaikea niin kun sanoa, että mihin se sijoitus sitten menee. Et mä ylipäänsäkin siis on kyse sitten piirikunnallisista kisoista tai Suomen mestaruuskisoista, niin mä ajattelen niin, että urheilija tekee sen oman parhaansa ja pääsee sen oman suorituskykynsä äärirajoille, niin se riittää sitten johonkin aikaan ja johonkin sijoitukseen. Ja se on sitten niin paljon siitäkin, niin minkälainen päivä niillä muillakin on. On sanottu, että sä pääsit vähän kuin vahingossa olympialaisiin. Viitaten tietysti siihen, että sun huippu-urheen ura ei ole kauhean pitkä. Mm. Kuinka paljon näissä kisoissa on myöskin kyse siitä, että sä pääset niin kuin nauttimaan siitä, että sä oot tämmöisen unelman päässyt toteuttamaan? Siis onhan tää tosi hieno juttu, että tämmöinen tulee vähän yllätyksenä tietyllä tavalla, että monethan pienestä saakka tähtää olympiakisoihin ja mullekin urheilu on tärkeä asia kyllä, mutta että mulla on elämässä niin hirveän paljon sitten muutakin, että on niin kuin tosi hieno bonus siihen kaikkeen, mutta se ei tarkoita sitä, että mä en ottaisi näitä kisoja tosissaan ja että mä en olisi panostanut näihin, että ehkä enemminkin se pääsy tänne tapahtui vähän vahingossa, että toki siihenkin tehtiin paljon töitä, mutta että ilon kautta mentiin ja tehtiin hyviä suorituksia. Niin, ja siinä ehkä just kuvastuu se, että mä en tähdännyt mihinkään rajoihin enkä muihin, että juoksin minkä pääsi ja sitten päästiin tänne. Ehkä sitä kautta tulee myös hyvä suoritus Lontoossa. Toivotaan näin. Kiitos Leena. Kiitos.